Jännä, en tiedä oliko tuo sama mäyrä tässä, niin kävelin tätä tietä myöten. Vieläkin pyörii tuossa. Joo, tuolta päin olin tulossa, niin tuossa mutkassa tuli ensin yksi mäyrä vastaan ja hyppäsi tuonne mehtäin. Tulin tähän, niin se kyllä tuli tuolta risteyksestä, tuli tuolta niin oikealta päin tuohon, niin juoksi mäyrä tuolta toinen ja sitten lähti kohdassa. Kun liikahin just, niin se olisi tullut varmaan vähän lähemmäs. Vähän heilutin jalakaan, niin se näki. No. Täytyy jatkaa työhommia.